mun mielestä joukkoliikenteeseen kannattaa lähteä sillä asenteella, että siellä voi tulla vastaan sit ihan mitä tahansa. Että siellä voi tulla vastaan ihminen, jolla on lapsi mukana ja se lapsi ei välttämättä aina ole tyytyväinen, mutta sen lapsen tyytyväisyys ei sillä ainakaan kohene, että sille huokaillaan ja pyöritellään silmiä tai välttämättä tullaan antamaan sille vanhemmallekaan hyviä neuvoja. Ei niin kauhean kireitä pipua, kun lähdetään sinne, kun kaikki muutkin on siellä ihan samassa tilanteessa, työmatkalla tai jonnekin menossa. Mutta et kun kaikki vähän jeesaa toisiaan, niin kaikki sujuu vähän helpommin. Mun mielestä nimenomaan joukkoliikennettä kannattaisi kehittää silleen, että se palvelisi kaikkia. Ei niin, että se jotenkin asettaa ihmisiä eriarvoiseen asemaan. Joukkoliikenteen pitäisi olla tasa-arvoinen kulkumuoto, joka palvelisi niitä ihmisiä, jotka sitä käyttää, eikä ehkä niitä virkamiehiä, jotka siellä väkilää jostain verorahoista.